Niin, hyvää päivää vaan kaikille. Tässä olisi kahvitauko ja tänään mulla ei oikeastaan mitään ihmeitä. Mä nyt päätin, että mä otan kameran koureen ja rupean kuvaamaan. Että on tästä toki juteltavaa. Olisi itse asiassa hyvin paljon juteltavaa. Mutta mä en tiedä, jaksanko mä sitä kaikkea tässä kertoa. Ja kertooko mikä tää ääni on? Se on tää. Ottakaa sekunti. Kuka? Mikä? Sinä? Moi. Moi. Sinäkö täällä inkutat? Miksi sä vinkutat täällä, hä? Mikä on? Mikä on? Kerro. Mikä on? Niin. Ai niin joo, nyt mä tiedän mitä se inkuu. Sitä kun täällä on äitin kaveri käymässä. Ja äiti on tapana lähteä sen kaverin kanssa lenkille aina. Joko niille tai sitten meille. Ja siis tää on tosi hyvä lenkki, täällä on 5 kilometrin lenkki tossa, se tekee mieli. Ja ei oo oikeastaan ketään kuka kattois ja kuka valittais. Että näin. Niin ja muistin taas vanhan jutun, mikä mulle kertoi, että pitäis aina katsoa teitä päin. Eikä sinne päin, minne mä kävelen, koska teitä ei kiinnosta se, että jos mä kaadun, niin lyön pääni. Vaan ei kiinnostaa se, että mä katson teitä, kun mä lyön pääni ja kaadun. Niin, että... Niin tosiaan mä en selittänyt paremmin. Mä voisin ton selittää. Siis se, että minkä takia mä niin innoissani hakkaan puita kuin suomalainen mies, on se, että tänään on tuossa samanlainen satsi uudestaan. Että jos te näette niinku tuon kesän tuolla, ne on tämmösiä tukkeja, mutta vaan niinku tukkimuodossa. Että niitä niinku on semmonen iso traktorin peräkärryllinen täynnä. Että niinku niitä pitäisi hakata sitten, että pystyy sinne lisää tuomaan. Yksi asia, missä mun piti puhua, on se, että mä viimeksi selitin siitä, että mulla oli hirveästi töitä, mutta ei siinä. Mulla on lisää töitä. Että niinku, joo, mä miksaan sen meidän juhlan, onko se ala-asteen juhla? Ehkä, en ole ihan varma. Tän lukiojuhlan ja kokonaan Teflon Brothersin keikan. Kello 12 aamulla. Mä lähden sinne Teflon Brothersin keikka-alueelle, roudan tavarat, pistän liittimet kohilleen miksauslaitteisiin ja näin. Sitten vedetään soundcheckia siinä päivällä. Ja sit on se keikka ja mä tuun vasta ihan illalla myöhään kotiin. Että niinku, onko parempaa tapaa lopettaa koulua kuin jäätävällä työurakalla? Ihan kun se ei riittäisi, että mä niinku päivittäin teille kuvaan videoa. Okei, se ei paljon pyydetty. Mä vaan pari minuuttia pyöriskelen ja leikkailen ja sitten katsoin, että mitä mä haluan laittaa videoon, mitä mä en halua laittaa videoon, mutta jos mietit mihin mä oon tällä hetkellä kävellä, mä oon kävellyt meidän aittaan. Ja sen erittäin kauniiseen pienen vihreään mökkiin, saman verran kuin meidän talo itse asiassa. Kuitenkin mennään tähän mökkiin, itse asiassa ei mennä vielä, mä haluan näyttää. Mä en ehkä kertonut tätä, tai ehkä oon, mutta tää katto mikä on tässä, se on kokonaan mun tekemä vuodelta. Milloinhan tää rakennettiin? Joskus mun ala-aste aikana, mutta ala-aste aikoina rakensin ton katon ihan itse. Okei, en ihan itse, siinä isäkin välillä tekemässä, mutta mä oon kuitenkin siellä katolla vörkkäsin duuni ihan kunnolla. Ja tää minkä takia mä toin teidät tänne pikku kopperoon on se, että meillä on täällä mun isoveljen vanha rumpusetti. Mitähän tässä tekis? Mä voisin itse soittaa pikkusen. Mä en lupaa, että mä osaan soittaa. Oi! Ei, tää on hyvä kulma, kuvakulma. Tää pitää heittää pois. Mikä semmonen hyvä paikka laittaa teidät? Joo, no nyt on rumpuja soitettu, siitä ei sitten sen enempää. Onpas aurinko kirkkaana tänään, anteeksi, tuli vähän läheltä tuo kamera, mutta nyt on rumpuja soitettu. Ei meidän tarvitse sen enempää niitä paukutella. Kiitos kamera, kun fokussaa tämän auringonpaisteen tästä pois. Sitä me ei enää tarvita, mä en halua näyttää niin maitonaamat, mikä mä oon. Rupesin kohta syömään, katsotaan jos jutellaan vähän myöhemmin. Me syödään tosissaan tänään filelankkua, testis filelankku. Voin sanoa mielipiteen tossa vähän jälkeenpäin, mutta joo, mä lähden syömään. Tsekataan ihan hetken päästä, jos tsekataan. Juu, moi. En mä lyö kameraa. Kuka helvetti lyö kameraa? Anteeksi. Siitä vierähti vähän enemmän kuin mä odotin. Elikkä me syötiin grillilankkua, mutta mä menin sen jälkeen koneelle. Mä editoin loppuun mun videon. Mä katson YouTubea.
Mä pelasin hetken, koska mä pelasin hetken vaan sen takia, että mä sain uuden hiirimaton. Se ei oo mikään iso, se on tämmönen semi-normaali kokoinen hiirimatto. Jos miettii, että tos mun käsi, niin on kokoinen. Mutta oli tosi hyvä hiirimatto, ottaa tosi hyvin kontaktiin. Mutta siis kuitenkin grillilankusta päivän pelastajasta sanoisin, että se on siinä 4/5. Aivan sairaan herkullista pihviä. Kuitenkin. Mä jätän tän videon nyt tähän. Me ollaan tää päivä turistu vähän sitä, että tää kello on nyt 8. Mä voisin tämänkin nyt tossa vaikka suoraan. Eikä oo, kun kello on kohta 9. Mä voisin tää suoraan tästä editoida putkeen. Mut joo, kiitos että katsoit. Muistakaa tykätä, muistakaa subata, muistakaa kommentoida. Ja se on täältä erää, moro!